Kansallismuseosta löytyy verkko Andrean. Se on maailman vanhin verkko, näin on arvio tutkijan. Ikä 10 000 vuotta, hiiliajoitus kertoi niin. 1914 kannakselta se löydettiin. Kerran ojia syvemmiksi suoniityllä kaivoivat. Löytyi luisia esineitä, työkaluiksi tunnistivat. Sitten löytyä arvokasta käytiin tarkemmin tutkimaan. Kolmas kaarnanpalanen vasta antoi valoa ongelmaan. Pajun kuoresta tehtynä langat niin rihmaksi kierrettiin. Reitä vasten kai kiertämällä rihmalangaksi kerrattiin. Joku keksi sen solmita oikein, teki keksinnön mullistavan. Saatiin saaliksi lohta ja lahnaa, tulos verkon tuon solminnan. Männyn kaarnasta kohoja monta, kivet verkon painoina ui. Melkein metrin syvyydestä saven alta ne paljastui. Oli ruuhika kaatunut kesken pyyntiretkellä kalastajan. Yli 10 metriä pohjaan meren pinnalta muinaisan. Olen miettinyt toisenkin kerran nykypäivää kun seurailen. Kuinka viisasti joku sai toiset mukaan kudontaan verkon sen. Siinä taitoa kysyttiin silloin, edun yhteisen pohdintaa. Vaikka kyllähän kylmä ja nälkä käy kummasti motivoimaan. Se on maailman vanhin verkko, kalaverkko tuo Andrean. Vain joukolla saivat sen aikaan, kunhan oppivat solminnan. Sitten tarvittiin vielä se taito, käydä vesillä kalastamaan. Ja kun saalista verkkoon tarttui, verkko ehjänä nousemaan. Se on maailman vanhin verkko, tällä hetkellä säilynytiin. Ja kyllä Andrean rannassa varmaan sen menetystä harmiteltiin. Silti lohtua kuitenkin antaa tuo saavutus suomalainen. Kai ne osasivat toisenkin tehdä, koska tässä nyt laulelen. Siinä taitoa kysyttiin silloin, edun yhteisen pohtintaa. Vaikka kyllähän kylmä ja nälkä käy kummasti motivoimaan. Se on maailman vanhin verkko, kalaverkko tuo Andrean. Vain joukolla saivat sen aikaan, kunhan oppivat solminnan.